Pitääkö meidän kohta nousta ja ampua? Jos ne ampuu meitä, niin sit. Tämä tulee meidän auton taakse piiloon. Ei se. Ei vittu nähnyt meitä. Hypätään nyt pois ja ammutaan. Sain yhden. Vittu se pääs. Mitä vittu mä oon huono ampuu? Mä puskin. Mä heitän naadi. Joo, mä kans. Hyvä. Ei vittu, ammutaan. Joo, sieltä majatalon pihasta. Tai maatalon pihasta. Sillä oli ainakin joku kiikä. Mä kittaan. Tuolla on kassiskope, mä otan sen.